hirveä hammaton läski on syömässä täällä nyt ämärillon hisken purritoa. Täällä sanotaan, että kasvis spurkurulla, roilerilla ja jalapenolla täytetty tomaattitortilla. Sehän on hyvä, että täällä jallupenoja on. Niin se kuulostaa ihan hyvältä, että ne on laitettu vähän potkuakin. Tuoksu on sellainen ihan ok. Eikö tämä amarilla tai joku työpaikkaruokalla tai joku vastaava? On tämä aika iso nyötkäli. No, sitten maistamaan. Aha. Tuli heti potkuakin jallupenoista. Vähän oikeinkin herkullinen. Sen verran nyt jalapeno tässä, että tätä ei varmaan ihan kaikille tuohisuille voi suositella, voi mennä hönkimiseksi. Mutta minulle tämä oikein on miellyttävä. Kurkataanpas vähän sisällä. On kyllä tuhti eväs tämä. Ja makukin on ihan hyvä. Mä voisin tälle arvosanaksi antaa 4/5. Okei. Miellyttävä yllätys oli. Mutta että ruoka ei olisi liian helvellistä, niin olisi ihan pieni sotapoppi. Tiivässä, höpö. Noin, niin mukavat päivät kaikille. Se on morjes.